Anna Norse perikaa, voitko sanoa missä vika? Nove ei oo telmi, vaan saariston helmi. GRU ja avoin piippi, mistä irtois dronis liikkii. Mavittiin klassikki, siihen laitetaan ponni kiinni. Taskuun polttaa ja rahaa kuumaa. Oisko kellään pientä myyntihuumaa? Myyjä hymyilee, vinkkaa silmään. Hyödyt siitä, mitä Jims tietää, mitä Jims tietää. GRU painaa, mistä tuleeko 6 milli vai 900 dronee viikossa. Vittu, tilaus vetää ja kerään rimsiin. Mä meen niitä kerää, pää sekaisin ja ajatuksia herää kun myyjä kysyy mihin näitä on viety. Lueja vastaan, että Ukrainaan tietty. Myyjä hymyilee ja vinkkaa silmään. Nyt siitä, mitä Jims tietää, mitä Jims tietää. Moraali kun taakse jäi, mietin hiljaa mielessäin, minne menee droonit nää.